Jetro Roasted! Voi vittu. Mä olen varamiehenä tänään ja kuten huomaatte, niin vähän jännittynyt. Katsotaan, mitä tästä tulee. Hyvät ystävät, rakkaat mahdolliset asunnonvaihtajat. Minä olen teidän välittäjänne. Ettekä te saa pitää toista välittäjää minun rinnallani. Ette saa turhaan lausua Jetron nimeä. Ettekä käyttää esimerkiksi muiden välitysfirmojen paskoja palveluja. Sillä tämä kaikki tullaan kostamaan teille kolmanteen ja vielä neljänteenkin sukupolven. Älkää myöskään varastelko, valehdelko, tehkö huorin, taikka antako väärää todistusta lähimmäisestä, puhumattakaan hänen puolisostaan, sillä sen kaiken teen minä puolestani. Aamen. Tässä oli erittäin juhlava ja kenties jopa raamatullinen alku, mutta tilaisuus on myös sen mukainen. Anu Saakim Roast. Mä en olisi koskaan uskonut, että pääsen ylipäätään näin lähelle Anua, koska vaimo on kieltänyt eikä mulla rahaakaan oo. Anu on muuten niin karsee ja kiero ihmisen maineessa, että hän saa jopa minut näyttämään hyvältä ja luotettavalta. Kiitos, Anu. Anu on sekä kaunis että rikas, mikä on tietysti aiheuttanut sen, että Risto-Matti Ratia on köyhä ja ruma. Anu on myös todella huolehtivainen. Viime jouluna hän antoi Risto-Matille peräti 2 lahjaa. 1 000 000 euron henkivakuutuksen ja 6 metriä köyttä. Kuolle vanha paskaluki vielä saatekirjassa. Anu on ollut Virossa TV-juontajana, radiojuontajana, päätoimittajana ja mallina. Täällä Suomessa hänellä ei ole kuitenkaan kuin 1 ammatti, eikä siitä sen enempää. Mutta, olisi toivonut, että Anua olisi saapunut kunnioittamaan edes hiukkasen laadukkaampi julkisporukka, mutta kun ei. Tänne saapuvat ainoastaan ne, joilla on kaikki jo menetetty, eikä millään ole mitään väliä. Ei ole mitään hävittävää. Sitten tietysti minä itse. Tästä porukasta, no esimerkiksi Iida Kaunis Ketolla, terve. Annetaan aplodit tässä kohtaa. Mutta oletko säkin julkis? Mä ajattelin hetki sitten tuolla takahuoneessa, että kuka helvetti tuo on? Onko se Santeri Algrenin tyttöystävä? Manneillahan on tapana kaapata valkolaisten vauvoja, kun ne on pieniä. Ja vanhemmiten myydään ne sitten eteenpäin tai pitää ihan omana peltoneekerillä. Iida on tavallaan 2000-luvun Eva Braun. Heillä on perheessä hyvin kansallissosialistinen tilanne. Natsimies, koira ja lapseton bunkkeri. Iidan niin sanottu mies Renne on muuten täällä tänään katsomassa Iidan. Tai siis vahtimessa, ettei se vaan anna kenellekään tussua. Se on ihan oikea pelko, sillä hetkeksi kun päänsä kääntää, niin joku pylsii varmasti. Eikä Iida vastaan pistä. Iida on kauhean horo, joten et sä Anu yksin täällä ole. Iida ei muuten koskaan ollut partiossa, hän liittyy suoraan Hitlerjugendiin. Iida muistavat monet PP-talosta, jossa se kehui harrastaneensa seksiä 4 kertaa.
Ja ettei olisi ollut liian tylsä haastattelu, hän selvisi vielä, että kaikki takapäin. Ja lusikka asennossa. Käytännön syistä, sanoi Iida. Paskat ne mitään käytännön syitä ollut. Sä oot vaan sen näköinen, ettei sua edestäpäin uskalla lähestyä. Ei nimittäin edestäpäin seiso sitten kellään. Rennekin ajattelee teidän jokaisen aktiaikana Hermann Göringiä, niin pysy kulli tanassa. Ja aina katkeraan loppuun asti. Siinä on kyllä oiva pariskunta kerta kaikkiaan. PP Lumppu on löytänyt natsihomaa, eiks vaan? Renne Korppila, susta piti tulla uusi Jone Nikula, kykykilpailujen karismaattinen tuomari. Vaan kuinka sattuikaan. Ei olisi kannattanut avata vaatekaappia naisten lehdille. Naulakossa roikkuva pilottitakki eteisessä olleet maiharit eivät paljastaneet nimittäin ihan kaikkea. Mutta kun kotonaan sokeripurkissa lukee White Power ja puhelimeen vastaa iloisesti Sieg Heil, niin kyllähän siinä käry käy. Ja sun ohjelmat oli sitten sitä myöden taputeltu. Kun muut lauloivat Intissä siniristilippumme, niin Rennellä oli ihan omat sanat ja jotenkin näin, hakaristilippumme. Meillä on myös täällä Miika Pettersson paikalla. Hän on paljon näissä roasteissa pyörinyt, ideoitten isä. Normaalisti mä en sun näköisellä miehellä puhuiskaan, mutta kyllä nyt yhden rivin sitten kuitenkin kirjoitin. Sä oot nimittäin ihan kuin Santeri Ahlgren ja K-kaupan Väiski olisi saanut kertaalle ja abortoidu lapsen. Eli ei kovin kaunista katseltavaa. Santeri Ahlgren. Mä katsoisin, onko mun kello kädessä, mutta onhan se vielä tossa. Kuinka vitu huonosti Tuusulan kokoomuksella nykyisin menee, kun niillä on Manne valtuustossa? Kokoomushan ajaa lähinnä työssäkäyviä yrittäjien asiaa, niin millä helvetin mandaatilla sä siellä olet? Tai no, kyllähän sä tavallaan yrität olla tekemättä työtä. Santerilla on mersu, kuten kaikilla manneilla pitääkin olla. Tai on sillä mersulla oikeakin omistaja, mutta se onkin sitten jo toinen story. Nyt mä kuulin vielä, että Santeri meinaa pyrkiä eduskuntaan, mikä on tosi hyvä asia, sillä hämäräsakkiporukassa pitää olla yksi todella hämärä. Eikä sun työtä vieroksuva asenne mitenkään erityisemmin eduskunnasta esiin nouse. Santeri on muuten niin sukurakas, että nuorempanahan se pani siskoaan ja nyt onkin sitten velipojan vuoro. Santeri on itse asiassa niin tyhmä, että se vieläkin miettii, että vieläkö on villihevosia, onko se kysymys vai jonkun biisin säkeistä. Santeri on tosiaan tyhmä. Itse asiassa niin tyhmä, että Santeri ampui itseään jalkaan, ettei tarvitsisi mennä armeijaan. Ja se ampui itseään jalkaan 2 vuotta sen jälkeen, kun se oli jo hullunpaperit saanut. Ja vaikka Santeri näyttää ihan pihatontulta, niin hän on kyllä semmoinen kaveri, mitä sä et omalla takapihalla halua nähdä. Mutta siitä huolimatta noin 10% tästäkin porukasta on nähnyt hänet omalla takapihalla. Santeri teki viime uutena vuotena pyhän lupauksen. Ennen kuin hän täyttää 75 vuotta, hän oppii lukemaan ja kirjoittamaan. On meinaan helvetin vaikea väärentää vekseliä, jos ei pysty edes omaa nimeään kirjoittamaan. Ja kuunnelkaa, rakkaat ystävät, kun sanon teille, minä tiedän sen. Lasse Norres. Sä olet tehnyt todella paljon Suomen musiikkibisneksissä. Ehkä suuri palvelus kuitenkin on kotimaisen viihteen saralla. Mitä sä oot aikoinaan saanut aikaiseksi on se, että sä lopetat sen dingon. Sääli, ettei se yksi Pertti Piippolan vaari Neuman ole huomannut, että bändihan on lopettanut helvetti 20 vuotta sitten.
Suurin osa muutenkin sun edustimista artisteista on joko kuollut tai deekikselle. Ei niinkään raskaan taiteilijaelämän takia, vaan yksinkertaisesti, että manageri on niin paska. Lasse, hei, sulla on melkein yhtä idiottomaiset silmälasit muuten kuin Mikko Alatalolla. Ja yhteistä teillä on myös se, ettei kumpikaan ymmärrä musiikista hevon vittuakaan. Itse asiassa ei ole. Lasse lempiharrastuksena on sienistäminen. Siis ihan oikeesti. Suolta se on löytänyt kanttarelleja, suppilovahveroita, Neumannin uran ja viime lopuksi omat tulevaisuuden suunnitelmansa. Ja koska Lasse on edelleen henkisesti pikkupoika, sen vaimo on huomattavan nuori. Se sai valkolaki itse asiassa samana vuonna, kun sä, Lasse, sait taiteilijaeläkkeen. Lasse mielestä on ihan ok, koska Niinistölläkin on nuori vaimo. Ei se itse asiassa oo ihan ok, koska Niinistö on jumalauta pressa ja sä oot runkkari. Lasse on itse asiassa niin vanha, että hän oli ensimmäinen, joka sanoi Mozartista, että kyllä tosta pojasta vielä muusikko tulee. Fatserilta on muuten tulossa ihan uutuus suklaajuttu tonne kesän markkinoille. Se on Norreksen kiveksit. Mozartin kuulatte, ei oo enää mitään. Lassella on aina ollut silmää naiskauneudelle, mutta luojan kiitos, jossain kohtaa ne naiset on tullut järkiinsä. Mutta nyt, rakas Anu. Mä oon seurannut sun uraa sanomalehdistä ja sun varsinaista uraa pornolehdistä. Sulla on uskomattoman hieno taito saada suomalaiset kiihtymään. Jos Risto-Matti Ratia olisi vaikka juonut tai pelannut rahansa, niin ketään ei kiinnostaisi. Mutta koska se työnsi ne rahat sun lompakkoon, siihen ahkaiseen, niin sitä ei anneta sulle ikinä anteeksi. Eikä sun tarvi oikeasti koko ajan kailottaa, että suomalaiset naiset on rumia. Me tiedetään se ihan itsekin. Se on vaan eräänlainen liikesalaisuus, josta ei ole tapana Suomessa huudella. Esimerkiksi meikäläisen oma vaimo on niin ruma, että kun oltiin viime kesänä Pariisissa, niin Notre Damen kellosoittaja heitti sille kolikon. Sä olit viime kerralla julkis Big Brotherissa. Annetaan kerran vielä sille oikein rajikuva tapio. Siellä oli sen verran kova kattaus, että itse asiassa sä olit ainut, ketkä ihmiset jotenkuten edes tiesi. Risto-Matti Ratia sai kuulemma sydänkohtauksen, kun näki sut siellä. Ja Esko Eerikäinen tippurin. Andy McCoy selvisi klämydiästä sillä, ettei saatu kalua pystyyn. Me muuten tiedetään, Anu, että sun työ on nykyään tosi kortilla. Vinkkinä voidaan heittää sulle, että jollei sulla mitään kesätöitä on, niin lähde Suonejoelle mansikoita poimimaan. Varmasti nimittäin pärjäisit siellä. Sä nimittäin tiedät tasan tarkkaan, miltä tuntuu olla tuntitolkulla perse pystyssä. Mulla oli tässä alkuviikosta synttärit ja meinattiin itse asiassa tilata Anu tulemaan kakusta. Mietittiin, että millaisesta kakusta Anu sitten oikein voisi tulla. Totta kai Anu varmaan ajattelee, että jostain ihanasta prinsessaleivoksesta, mutta iän takia me päädyttiin kuitenkin Ellen Svinhuvudin kakkuun. Sillä Svinhuvudin kakku on vähän niin kuin sää. Monta huteraa kerrosta ja välissä helvetisti valkoista möniä. Jotkut on verrannut Anu sun autoihin, eikä se itse asiassa huono idea olekaan. Anu on vähän niin kuin Rolls Royce. Jos sun pitää kysyä paljon, kun se maksaa, ei sulla ole siihen varaa. Toisaalta Anu on myös Ladan kaltainen. Valmistettu ryssän puolessa, eikä sitä Suomessa ajeta kuin paremman puutteessa. Ja on Anu lisäksi kuin Ferrari. Kumia palaa joka kerta oikein viimeisen päälle. Oikeastaan Anu on tämän päivän Speden elokuva. Vanhempaa väkeä naurattaa ja me nuoret ollaan, että hyi vittu. Anulla aina ja koko ajan vähintään 3 miestä, koska 1 palkka ja 2 kullia ei riitä mihinkään. Anu oli nuorempana helvetin kaunis, nykyään vaan helvetin kallis. Anu asuu kesäisin Saarenmaalla ja hänen huvilansa on kaikkien suomalaisten tiedossa.
Ja koska Anu on aina niin hyvän tuulinen ja hymyileväinen, niin mökkikin on nimetty sen mukaan. Se on ilontalo. Voiko te jumalauta kuvitella? Anu saakin ilontalo. Kaikesta huolimatta, Anu, mä toivon sulle pitkää ikää ja reipasta mieltä. Mä haluaisin olla sun tukena ja turvana, jos sallit. Koska olen lukenut netin keskustelupalstoilta, että meitä molempia haukutaan samalla nimellä. Läskiperse kusettaja. Se on aika epäreilu ainakin mua kohtaan. Tuo vaan jatkossakin iloa ja kateutta jokaisen suomalaisen kotiin, sillä muutenhan meillä kaikilla on tylsää. Kiitos ja anteeksi, Anu, ja me muut nähdään näytöllä.